No niin, tervetuloa. Kello on nyt tasan 13 ja varmaan tässä porukkaa vielä tulee matkan varrella mukaan ja mä päästelen sitten aina sitä mukaan kun ilmoittautumisia tai tulee. Ja ei muuta kuin hei, tervetuloa. Mun nimi on Jari Taimela ja tosiaan edustan Ecozonea, Aktiivivettä ja sitten laatutakuuyhtiötä VistaZonea. Eli meillä on tämmöinen yhteenliittymä, joka kovasti tämän ekologisuuden ja ympäristön eteen tekee asioita. Ja vielä tiedoksi ennen kuin aloitetaan, eli me nauhoitetaan tämä webinaari myöskin ihan sen takia, koska meillä on tullut ilmoittautumisia aika paljon ja osa on sitten ilmoittanut, että he ei pääse välttämättä tähän mukaan, mutta haluavat sitten mielellään kuulla ja nähdä sitten mistä kysymys. Jees. Hyvä homma. Eli se asia oikeastaan, mikä meidät tänne on tuonut, ja joka on herättänyt aika paljon myös meissä ja meidän asiakaspuolella kysymyksiä, on tämä EU:n kemikaalistrategia ja mitä se tuo muutoksia tullessa. Ja tänään olisi tarkoitus sitten tässä noin puolen tunnin, riippuu sitten kysymyksistä ja muista, niin meneekö enemmän aikaa, niin mielellään vastataan, niin kerrotaan ihan vähän näistä ilmastotavoitteista, kemikaalistrategiasta, miten tämä vastuullisuusraportointi on tulossa kuvaan mukaan, eli miten se EU toimii ja vaatii meiltä yksittäisiltä organisaatioilta tiettyä muutosta ihan lainsäädännönkin mukaan. Sitten me mietitään ehkä sitä meidän kaikkein, miten mä sanoisin, lähtökohtaa, eli mikä on sen biofilmin lihan työllistävä vaikutus. Sitä me ollaan tutkittu aika paljonkin tässä vuosien varrella ja vähän uusia innovaatioita kerrotaan ja ratkaisuja. Ja sitten meillä on kaksi hyvinkin mielenkiintoista puheenvuoroa. Sokos-hotelli Marja-Leena Simonen kertoo, miten he on lähtenyt viemään tällaista kemikaalitonta, ympäristöystävällistä konseptia sitten eteenpäin. Ja Paula Silvennoinen kertoo sitten Keudan Sitra Lab 7 muutosohjelmasta, jossa myös näitä asioita kovasti sitten pohditaan. Eli tämmöisiä asioita nyt tässä käytäisiin läpi ja hei, vielä kerran tervetuloa, niin ei muuta kuin mennään hommaa eteenpäin. Okei, jos ajatellaan taustaa, niin maailmalla on puhuttu nyt pitkään ja Suomessa myös ilmaston lämpenemisestä. Eli on asetettu kovia tavoitteita ja tässä on niin kuin ilmastonmuutokseen liittyvä Suomen Kuvalehden artikkeli. Eli vuonna 2015 aplodeerattiin sille, että oltiin päästy yhteisymmärrykseen, sopimukseen, että miten tästä eteenpäin jatketaan ja miten me pidettäisiin sitten tämä maapallon keskilämpötilan nousu sitten. Eli tämä ilmastonmuutos on todella niin kuin kova asia ja edelleen niin kuin lämpötilat nousevat, eli tietynlainen paine on olemassa meidän ihmisten ja planeetan niin kuin hyvinvoinnin puolesta. Tässä on yksi tämmöinen vielä, kun minä alustan tätä vähän, niin on tämä ylikulutuspäivä, Country Overshoot Day, eli mihinkä mennessä mikäkin kansa, valtio maailmassa on kuluttanut sen oman osuutensa maapallon luonnonvaroista, niin Suomi on yksi kovimpia kuluttajia. Me oltiin vähän yli 3 kuukaudessa kulutettu meidän oma osuutemme. Aika mielenkiintoista. Okei, mutta nämä on ehkä taustatietoa siihen, minkä takia EU on myös sitten reagoinut tähän tilanteeseen ja myös meitä sitten hoputtaa ja vähän jopa aika paljonkin lainsäädännöllä haluaa, että me tullaan tekemään tiettyjä muutoksia. Eli strategian yhtenä tavoitteena on vähentää kemiallisten seosten haitallisia vaikutuksia. Ja myöskin sitten sitä kautta terveyttä ja ympäristönsuojelun tasoa pystyttäisiin nostamaan. Ja muutenkin siihen liittyy muovijätteiden vähentäminen, energiankulutuksen pienentäminen ja niin edespäin. No, siellä paljon puhutaan näistä asioista ja on tuotu esille se, että me tarvitaan tekoja, me tarvitaan uusia ratkaisuja. Eli puheiden aika on tavallaan ohi
Eli aika etenee vauhdilla eteenpäin ja muutokset eivät ole olleet riittäviä, joten sen takia sitten tämä lainsäädäntö on lähtenyt muuttumaan aika voimakkaasti eteenpäin. Eli me tarvitaan muutosta, joka on ollut tähän saakka liian hidas. EU:n rooli on ajaa meidät sille muutoksen tielle, koska planeetta ei kestä ikuisesti tiettyjä kuormituksia ja muita. Okei. Kannattaa käydä seuraamassa täällä ESHAn sivuilla, Euroopan kemikaaliviraston sivuilla. Siellä on todella paljon, siellä on myös suomenkielistä, hyvin paljon niin heidän tavoitteitaan ja puhuvat näistä asioista, että miten meidän pitäisi jokaisen huomioida asioita, koska tämä muutos lähtee meistä jokaisesta pienistä puroista, eikö niin? Eli yksilöllä on iso merkitys tässä asiassa, niin kuin myöhemmin tullaan käymään sitä läpi ja miettimään. Ja hyvin mielenkiintoinen, konkreettinen tieto samalta sivulta on myös se, että joka 3. tarkastettu biosidivalmiste on todettu vaatimusten vastaiseksi. Tämä on aikamoinen haaste, kun me ajatellaan, että siellä on paljon niitä, mitä itse kukin meistä on käyttänyt vuosikymmenet, on eri värisiä tuotteita. Ne kaikki joudutaan tänä päivänä hyväksymään ja saavat niin kuin oikeasti niin kuin luvan toimia. Ja tämä prosessi on nyt voimakkaasti menossa ja tällä hetkellä vastaus on ollut se, että joka 3. tarkastettu biosidivalmiste ei ole mennyt läpi. Syytä en tiedä enkä osaa ottaa kantaa siihen, mutta seula on erittäin tiukka tällä hetkellä. Ja ehkäpä sitten vielä semmoinen seuraava iso asia, joka tässä tulee vuosien vuosien varrella esille, on tämä CSRD-raportointidirektiivi, eli tämmöinen vastuullisuusraportointi muuttuu asteittain pakolliseksi. Se koskee tässä ensimmäisessä vaiheessa isoja yrityksiä, joilla on todella isot liikevaihdot, henkilöstömäärät. Ja se tulee osaksi tämmöistä talousraportointia, eli tuloslaskelman ja taseen ohella tulee myös sitten tämä vastuullisuusraportointi kuvaan mukaan. Ja seuraavassa vaiheessa vähän pienemmät yritykset. Se, että milloin se tulee koskemaan sitten pieniä keskisuuria yrityksiä suoranaisesti, niin siitä ei ole tietoa, mutta nyt on jo tuotu esille se, että esimerkiksi alihankintaketjujen ja toimitusketjuissa, kun on yritykset alihankkijat mukana, niin he joutuvat myös antamaan niin joko suoraan tai epäsuorasti tätä samaa raportointia sitten niille toimeksiantajille. Ja sitä kautta se tulee näkymään myös sitten pienempien yksiköiden ja organisaatioiden toiminnassa sitten myöskin. Eli vastuullisuusraportointi tulee velvoittamaan myös siihen tekoihin. Okei, huomaatteko, että muutosta ajetaan vauhdilla ja koko ajan tietyt asiat tulee muuttumaan, kiristymään ja menemään hyvään suuntaan. Koska kyllä se ympäristö ja ihminen, se vastuullisuus ja kestävä kehitys on niitä asioita, mitä niin kuin voimakkaasti meidän täytyy kunnioittaa ja tuoda esille. Tässä on muutama provosoiva kuva, mutta näistähän me luetaan ihan säännöllisesti lehdissä ja on erilaisia dokumentteja ja muita. Eli muovijätteen määrä on todella kova, ilmaston lämpeneminen ja niin edespäin. All right. Sellainen asia, mikä yleensä liittyy kaikkeen muutokseen ja uuteen, niin se on kyllä muutosvastarinta. Ja oli se sitten passiivista tai aktiivista, niin sitä on. Mä olen käyttänyt aina välillä tätä kuvaa, jossa, onko tämä 40-50-luvulla, jossa nelinkontin puhdistettiin, oli saippuapala ja sankoja, juuriharjoja ja puhdistettiin lattioita. Mä olen monta kertaa sanonut, että kun me alettiin kehittämään puhtausalaa esimerkiksi, niin harjan varsi oli aikamoinen keksintö ja nosti meidät samalle tasolle asiakkaiden kanssa. Herätän mielellään kysymyksen, kauanko tätäkin vastustettiin. En itse pysty sanomaan, että oliko siellä vastustusta, mutta voisin kuvitella. Ja sitten tämä seuraava kuva, meillä on siivousvaunu ja siellä on paljon tarvikkeita, ala on kehittynyt, niin mikä on seuraava askel? Tämä on sellainen, mitä kannattaa pohtia ja miettiä,
ja minkä takia niitä muutoksia sitten tehdään. Eli nyt puhutaan ehkä enemmän tämmöisestä ekologisesta, ympäristöystävällisestä ratkaisusta, niin kuka hyppää tähän vaunuun mukaan konkreettisille teoille, niin se tulee olemaan kyllä todella iso asia tulevaisuutta ajatellen sitten koko maailmalle ja tälle meidän planeetalle ja omille organisaatioille ja asiakkaille. Alright. Mutta nyt kun ollaan puhuttu tässä näitä taustoja, mikä paine meillä on tulemassa koko ajan jopa lainsäädännön kautta, niin ei unohdeta sitä yksityiskohtaa tai sitä asiaa, minkä takia me tätä työtä tehdään. Ja mikä tässä oikeastaan on se keskimmäinen perustavanlaatu oleva asia. Eli eikö se ole se lika, joka on tämän meidän ketjun ensimmäinen lenkki. Likaantuminen, jäämät, pinttymät, biofilmi. Ja meidän tehtävähän on sitten poistaa tätä likaa, estää likaantumista. Oli se sitten kysymys puhtaanapidosta, siivouksesta, puhtaista astioista, pyykistä. Ja voidaan sanoa, että tämä on se, mikä meitä työllistää. Ja se lika vaikuttaa myös siihen prosessiin, menetelmään, jota me ryhdytään, jota meidän pitäisi tehdä. Eli meidän pitää pystyä mahdollisimman tehokkaasti poistamaan ja saamaan huippulopputulos. Tämä on ehkä itsestään selvää ja on meille kaikille hyvinkin itsestään selvää, mutta mä itse joku vuosi sitten aloin innostumaan ja kiinnostumaan tästä, että mitä se lika oikeastaan on ja kuinka paljon se vaikuttaa puhdistustapahtumaan. Me lähdettiin testaamaan meidän asiakkaiden kanssa yhteistyössä tätä ja huomattiin totta kai ja tiedettiin, niin kuin teille varmasti todella tuttua, eli pinnat on erittäin huokoisia ja niihin jää sitten erilaisia jäämiä, kemikaalijäämiä. Ja kun me puhdistetaan sitä pintaa, niin eihän se meidän noppi tai siivouspyyhe mene sinne huokosiin. Eli se lika alkaa pyörimään pinnoilla. Ja tämä ilmiö tapahtuu huomattavasti nopeammin silloin, kun käytetään reilusti, annostellaan kemikaaleja esimerkiksi. Toki niitä jäämiä jää, vaikka me annostellaan vähän, mutta ne jää sitten vähemmän, hitaammin sinne pintoille. Okei, lihan kierre. Eli kun se lika kiinnittyy, se on hyvä kasvualusta, se kerrostuu, pinttyy, lika liikkuu pinnoilla, niin jokainen meistä huomaa sen, että se työllistää meitä aika kovasti. Eli biofilmi on tällä hetkellä hyvinkin niin kuin pop, jos sanotaan näin, semmoinen asia, mistä puhutaan, varsinkin ehkä koronankin kautta, eli bakteeri- ja virusten kasvualusta. Haastavaa siinä on se, että sitä ei useastikaan näe omin silmin. Tämä on niin yksi asia tässä, mitä meidän pitää niin miettiä, että mikä on liian vaikutus tähän puhdistustapahtumaan ja muuhun. Suomessa me ei puhuta hirveän paljon näistä asioista niin kuin yleisellä tasolla, mutta kun mä lähdin etsimään sitten Googlen kautta tietoa biofilmin siivous, pintamateriaalit, pinnat, niin sieltä löytyy 14 600 000 tulosta. Eli tieteellisiä artikkeleita ei ole toki näin paljon, mutta niissä sivutaan tätä asiaa. Eli kyllä tätä mietitään parasta aikaa tätä kautta, että mitä olisi niitä ratkaisuja myöskin ja mitä se aiheuttaa elintarvikepuolella ihan peruskohteissa ja niin edespäin. Ja miten se kiinnittyy ja miten se saadaan pois sieltä ekologisesti. Okei. Me ollaan paljon tutkittu tätä ja käytännön kohteissa nyt tehty tässä useamman vuoden aikana tätä ja nyt päätettiin tuoda sitä entistä enemmän esille. Eli mitä tapahtuu, kun biofilmistä ja jäämistä päästään eroon? Mikä vaikutus on sillä, että pinnat on syväpuhtaat? Siellä ei ole sitä kiinnityskohtaa. Niin ihan selkeästi mittauksesta ja silmämääräisesti ja myöskin sitten niin kuin pintapuhtausnäytteistä ja kaikista on pystytty havainnoimaan se, että ne likaantuu hitaammin ne pinnat. Eikö ole niin, että kun on puhtaampi pinta, niin se on nopeampi puhdistaa. Ja me voidaan käyttää kevyempiä työmenetelmiä, se on helpompi siivota jatkossa, puhdistaa, jaksottaa näitä töitä, siirtää niitä jaksottaisia töitä ehkä pitemmälle, päästä jopa perussiivouksista eroon kokonaan. Ja silloin vaikutusta aikaan, rahaan ja siihen työn kuormittavuuteen. Kuulostaako uskottavalta? Mulla meni itselläni tässä useampi vuosi, että mä ymmärsin tämän merkityksen, että mikä tämä on, ja piti omin silmin nähdä se, joka on totta kai tosi tärkeää. Okei, mä olen nyt puhunut näistä alkuasioista, perusasioista, ja seuraavaksi
Paula, tervetuloa kertomaan vähän Keudan näkökantaa Sitra Lab 7 muutosohjelmaa, jossa mekin ollaan mukana, niin luonto osaksi arkea, niin ei muuta kuin ole hyvä. Joo, tervehdys munkin puolesta. Ja tosiaan niin Keuda on tässä Sitra Labin hankkeessa luonto osaksi arkea, ja me halutaan olla tietysti vastuullinen oppilaitos ja opettaa uusia käyttäytymistä ja uusia innovaatioita, ja jotta ne jalkautuisi siellä sitten niin kuin työelämään ja voidaan sitten niin kuin sanoa, että minkälaisia vaikutuksia sillä on. Ja näillä uusilla ratkaisuilla, mikä tässä hankkeen avulla tosiaan kokeillaan ja tehdään, niin tässä on tämä otsonivesi Avatar-laite. Sitä kokeillaan koneellisessa astianpesussa, ja sitten se on tulossa sitten tuonne pyykkihuoltoon ja meidän ihan siivoukseen. Ja siinä mielessä niin otsonihan on niin kuin luonnonaine, ja mietitään sitä kemikaalikuormaa, mitä me päästetään niin sanotusti luontoon ja päästetään niin kuin pinnoille, niin kuin jo Jari tuossa sanoi, niin siihen mietitään niin kuin ratkaisua, ja tässä on sellainen niin kuin hyvä niin kuin, asia, mitä me tässä tutkitaan, ja tutkitaan myös sitä käyttäytymisen muutosta ja mallia niin kuin tämän koko hankkeen aikana. Ja tietysti sitten halutaan niin kuin ajatella, että meidän niin kuin koko se opetus ja opetushenkilöstö ja sitten tietysti meidän henkilökunnan niin kuin asia, että miten se vaikuttaa heihin, niin totta kai se turvallisuus, terveys, hyvinvointi sieltä, ja sitten tietysti ennen kaikkea luonto siellä niin kuin siinä mielessä, että sinne jätevesiin ei menisi sitä kemikaalikuormaa. Ja ehkä kaikista suurimpana tässä ollaan innoissaan mukana tässä hankkeessa, ja niin on Sitrakin mukana tosi innoissaan meidän hankkeessa. Ja kova oli haku, ja ollaan innoissaan tosiaan, me päästiin mukaan, ja siinä mielessä ratkaisu on niin kuin yksinkertainen, helppo käyttää, ja sitten niin kuin se ajansäästö ja nopeus ehkä siellä, että jokainen osaa niin kuin hanan avata, niin tämä on niin kuin sellainen ehkä vinkki, että uuden oppiminen on ehkä tässä ratkaisussa niin kuin helppoa. Ja tosiaan niin kiva kuulla myös sitten SOK:n ratkaisusta, jotka he on siellä vienyt kanssa eteenpäin, ja se käyttäytymisen muutos, miten heillä on niin kuin kanssa tapahtunut se. Niin. Mutta minun puolestani kiitoksia. Kiitoksia Paula. Ja tosiaan seuraavaksi, ettei mene ihan meikäläisen yksin puheluksi, niin Marja-Leena Simonen kertoo, miten he on lähtenyt jo yli vuosi sitten Original Sokos Hotel Vaakunassa kehittämään ekologista toimintamallia, jolla sijoittuivat sitten puhtausalan vuoden 2023 tekokilpailussa 3 parhaan joukkoon. Eli Marja-Leena, ole hyvä. Hyvä, kiitoksia ja moi vaan kaikille. Ja tosiaan Marja-Leena on täältä Sokos Hotelli Vaakunasta Mikkelistä, ja vuosi sitten aloitettiin yhteistyö Jarin kanssa. Ja meidän lähtötilanne oli sellainen, että 3 viikon välein kylpyhuone puhdistettiin perinteisillä menetelmillä, eli pesuainevedellä ja sitten desinfioivalla aineella, ja sitten harjattiin se. Ja 3 viikon päästä uudestaan tehtiin siihen huoneeseen se sama siivousmenetelmä, puhdistusmenetelmä. Ja se on niin todella rankkaa työtä niin kuin työntekijälle se perinteinen siivous, sillä harjalla hinkkaaminen ja erilaisten kolojen niin kuin puhdistaminen, että siinä tuli itselle sellainen mielikuva, että tämän saattaisi tehdä vaikka helpomminkin. Että kyllä tässä varmaan maailmassa jotakin muuta ratkaisua sitten tähän saadaan ja sitä helpotusta. Ja sitten löysin Jarin ja
sitten me yhdessä ollaan lähdetty viemään eteenpäin tätä kuivahöyrymenetelmää ja sitten loppujen lopuksi tuli jo otsonivesi mukaan. Mutta että niin kun tällä kuivahöyryllä syväpuhdistetaan nämä pinnat, niin ne pysyy 3-4 kuukautta se kylpyhuoneen pinta puhtaana. Että siihen ei edes tule mitään jälkiä, että se olisi niin kuin likainen. Ja todellakin se työnlaatu on todella laadukasta ja sitten se työ sitten helpottui kokonaisuudessaan. Ja tämä nyt on mahdollistanut sen, että sitä, kun ollaan poistettu kaikki jäämät, niin se ei tartu se lika sinne pintaan kiinni. No sitten tuo otsonivesi on nyt viime vuoden joulukuussa tulla meille niin kuin käyttöön. Ja siinä me ollaan huomattu, että se on erinomainen lian poistaja, varsinkin niin kuin sit kylpyhuoneessa, jos sinne on esimerkiksi punahometta tullut, niin se irrottaa sen todella hyvin. Ja kaikki rasvalika irtoaa tosi hyvin. Ja siitä ei ennen kaikkea mitään niin kuin jäämiä jää mihinkään. Ja sitten kun on erilaisia työntekijöitä, on paljon työntekijöitä ja siihen työntekijän perehdyttämiseen käytetään todella paljon aikaa, niin sitten tämä otsonivesi on ihana aine siinä, että sitä ei tarvitse varoa millään tavalla. Siinä ei ole mitään annostelu niin kuin ohjeita tai muuta, ja sitä voi niin kuin kaikille pinnoille laittaa ihan niin kuin huolettomasti. Ja sitten se, että me ollaan otettu pintapuhtausnäytteitä, ja niissä on ihan todettu se, että se on todella hyvä ollut, että 1-5 on ollut se ATP-mittarissa ne tulokset. Ja hotelliasiakkaita on tullut tosi hyvä palautetta siitä, että on tosi puhdas huone ja kylpyhuoneet on siistit ja puhtaat. Ja sitten työntekijöiltä on tullut palautetta siitä, että on niin kuin helpompi ja kevyempi tehdä työtä. On mukavampi tehdä jotain kylpyhuoneiden perussiivousta, kun ei tarvitse enää niin kuin fyysisesti sitä niin kuin puhdistaa, harjata ja muuta. Että me ollaan kyllä tykätty tästä tosi paljon, että aika monen lottovoitto on meille ollut tämä menetelmä, puhdistusmenetelmä ja otsonivesi sitten. Hyvä. Kiitoksia. Eli te olette lähteneet rohkeasti viemään asioita eteenpäin, syväpuhdistamaan pinnat, päästy jäämistä eroon ja sen jälkeen ylläpitoon tietyt asiat. Ja omin silminhän se pitää nähdä. Mä aina sanon, että älkää uskoko mitä me sanotaan täällä. Että omin silmin vaan kokeilemaan, että sitten se homma hoituu. Okei, hyvä. Kiitos Maria-Leena. Kiitos. Yes. No niin, mä en nyt mene tämän enempää näihin menetelmiin, mutta kuivahöyrymenetelmää, siellä käytetään yhdistelmäkonetta, robotiikkaa monissa meidän asiakkaissa. En lähde näihin nyt yksityiskohtaisesti, näitä me rakennetaan kyllä sitten asiakkaille ja autetaan näiden kanssa ja monella on jo näitä vastaavia elementtejä olemassa. Avatar otsonivesi on teknologisesti niin kuin hyvinkin niin kuin edistyksellinen työkalu, eli se on hinnaltaan erittäin kilpailukykyinen ja myös käytössä hyvä, koska se käynnistyy täysin automaattisesti, huoltovapaa, siellä ei ole vaihdettavia patruunoita, suodattimia, ei synny mitään tällaisia jätteitäkään myöskään, mitä pitää kuljettaa muualle ja pitemmälle. Ja kun se valmistetaan paikan päällä siitä kylmästä vesijohtovedestä, niin se on heti käyttövalmista. Eli ei jää synteettisiä jäämiä luontoon ja elimistöön. Nämä on näitä asioita, mitkä on tärkeitä ja totta kai hieno asia on se, että tehoaineen otsonin hyväksyntää koskeva asetus on tullut ensimmäisten joukossa, kun puhutaan tehoaineista.
Mutta en mene näihin enempää. No ehkä se, mikä niin kuin tulevaisuus tulee olemaan, on se, että jos me ajatellaan, että erilaisia vesi- ja otsonivesisiivouksessa pystytään vähentämään kemikaaleja, niin tämä meidän teknologia pystytään liittämään myös astianpesuun. Eli pystytään koneellisessa astioiden tiskauksessa vähentämään jopa 95-90% tiskiaineiden ja huuhtelukirkasteiden määrää, joka on aika melkoinen asia. Meillä on pyykinpesussa, tämä myös voidaan liittää pyykinpesukoneeseen ja siellä voidaan käyttää noin 80-60% vähemmän kemikaaleja. Meillä on tällä hetkellä menossa useita projekteja, isompiakin, jossa on jo useita kuukausia pesty täysin ilman niin kuin näitä synteettisiä perinteisiä kemikaaleja ja käytetty otsonivettä, viileällä vedellä pesty, säästetty energiaa, lämmitysenergiaa ja myöskin kemikaalikuluja ja niistä on otettu ATP- tai pintapuhtausnäytteitä erittäin huipputuloksia. Eli tämäkin on sellainen, mikä meidänkin on pitänyt itse niin omin silmin vielä nähdä, vaikka tätä teknologiaa on maailmalla 50 000 lähes jo asennettu. Eli puhutaan isoista konsepteista Euroopassa, maailmalla. Suomessa me tullaan sitten tässä asiassa hienosti toivon mukaan perässä. Okei. Eli näin me laajennettiin tavallaan itsekin sitä puhtauskäsitettä, eli pystytään kaikkeen tämän tyyliseen, mitä kiinteistössä puhdistetaan, niin pystytään sitä sitten ekologisemmin, ympäristöystävällisemmin sitten hoitamaan ja tekemään. Okei. Jos ajatellaan, että jokainen meistä lähtisi niin kuin pieniä asioita tekemään, olisi sitten meidän teknologia edustamaa tai kenen tahansa, niin onhan sillä iso merkitys sitten jatkoa ajatellen. Jos ajatellaan muovi- ja pakkausjätteen määrää, miten me voidaan säästää jätevesissä esimerkiksi. Minulla oli aika mielenkiintoinen tieto, eli että 1 litran kemikaalia neutralisoimiseen siellä jätevesipuhdistamossa tarvitaan 10 000 litraa vettä. Ne on aikamoisia määriä. Ja kun ajatellaan monta ihmistä, monta toimistoa, monta organisaatiota on, miten me käytetään kodeissa, niin kyllähän me kuormitetaan tätä ympäristöä ja luontoa tosi kovasti. Mä näytän nopeasti, tässä on ihan vain tehoaine otsonin hyväksyntää koskeva asetus. Se on ihan täysin virallista. Se, mikä mun silmät aukasi aikoinaan, oli se, että EU suosittelee ruokajuoma maitoteollisuuteen esimerkiksi tällaista otsonia tai vastaavia ratkaisuja, joilla pystytään korvaamaan haitallisia kemikaaleja. He toki painottaa myös sitä, että näistä pitää olla tieteellistä näyttöä, ja tässä vieressä on onneksi meillä tutkittu todella paljon sitä valmistajan taholta, miten listeriaa, miten salmonellaan, mihinkä kaikkeen se vaikuttaa. Eli meillä on todella tutkittu, tuleeko se jäämiä ilmaan ja niin poispäin. Eli kovasti on tehty työtä tämän eteen. Ainahan kun uutta tuodaan markkinoille, niin se on aina iso asia. Ja tämä on tosiaan se meidän vastaus siihen EU:n politiikkaan, mitä he haluavat ajaa tällä hetkellä läpi. En väitä, että olemme ainut, varmasti on muitakin ratkaisuja olemassa. Ihan lyhyesti Turun yliopiston tutkimusravintolassa tehty tutkimus, eli pintapuhtaustulokset ATP:llä mitattuna parani keskimäärin 94% ja niin edespäin. Eli meillä löytyy tosi paljon faktaa näistä asioista myöskin. Okei. Ennen kuin mennään pikkasen vielä eteenpäin ja tehdään yhteenvetoa, niin oikeastaan kun me ajatellaan sitä perinteistä maailmaa, niin siellä on tiettyjä jäämiä, biofilmiä, likaa kerrostumia, enemmän tekemistä, siivottavaa, raskaampia menetelmiä ja ylläpitosiivous on raskaampaa, me tarvitaan perussiivousta ja prosessit on kuormittavampia. Mutta jos me verrataan sitä sitten niin tähän uuteen maailmaan, johon me varmasti löytyy koneita, ratkaisuja, meidän teknologiaa, niin kaikki tämmöinen pinttymät muut kertyy hitaammin, eli se keventää meidän työtä, koska pinnat pysyy pidempään puhtaana. Ja meillä on tällä hetkellä tästä valtavat määrät referenssejä ja asiakkaita, jotka kertoo tätä samaa asiaa. En tiedä, oliko kukaan heistä uskonut aluksi, mutta kun itse kokeilivat ja näkivät, niin sen jälkeen sitten homma lähti eteenpäin. Ravintoloita, siivousliikkeitä, hotelleita ja niin poispäin. Eli mä yleensä puhun aina, kun likaa ei liikutella pinnolla ja poistetaan, niin se on silloin se, mikä tekee tiettyjä hyviä asioita, kuormittaa vähemmän tekijää. Laatu paranee. Okei, mä en tähänkään mene sen
enempää. Mä kerron tähän lähes loppuun vielä, että muutamia referenssejä, esimerkiksi Joensuun laaturuoka, he on käyttänyt ja ovat huomanneet, miten rasvalikan jäämät puhdistuu, miten siivouksen laatu on paljon parempaa tällä hetkellä, miten koneellisessa astianpesussa on veitset, lasit, lautaset puhtaita, ei kuulu kemikaaleja enää oikeastaan näitä perinteisiä ollenkaan, eli he on säästänyt rahaa tällä menetelmällä. Pizzeria Roihu kertoo vastaavaa. Meillä on kotipizzaa. Meillä on monia tämän tyylisiä asiakkaita. Myös isoja isoja. Esimerkiksi Tampereen messuravintola, jossa lähes 3000 ihmisen astiat pestään päivittäin tällä teknologialla myöskin sitten. Ja toimii tosi hyvin. Messujen aikana tehdään. Meillä on siivousliikkeitä. Tässä on esimerkiksi Bionella, joka käyttää tätä tekstiilien puhdistuksessa, vaikka minkälaisissa yhdistelmäkoneissa ja niin edespäin. Ja sitten, mitä Marja-Leena juuri kertoi, että mitä he ovat tehneet sitten Sokoksella, se on iso hieno homma. Ja Delicatessen, me löytyy paljon näitä vastaavia, eli missä ovat siirtyneet, haluavat niin kuin tuoda tällaista ekologista, ympäristöystävällistä, ihmisen terveyttä säästävää teknologiaa, uutta teknologiaa ennakkoluulottomasti eteenpäin. Niin hyviä asiakkaita, jotka ajattelee myös tätä maailman tilannetta ja niin edespäin. Ja on helppo ottaa myös työntekijöitä samalla tiellä. Yes. Tässä oli muutamia referenssejä. Mä ajattelin, että mä tiivistän tämän vielä lopuksi, ollaan muutama minuutti sitä puolen tunnin ajasta ylitetty. Sen jälkeen voidaan keskustella, esitellä, katsotaan, vastataan mielellään kysymyksiin tai sitten voidaan olla yhteydessä myöhemminkin, jos on ajatuksia herää. Eli jos me ajatellaan tätä sanaa normaali, perinteinen, mihin me ollaan totuttu vuosikaudet, niin siellähän on aikamoinen hankinta- ja tilausprosessi. Me soitellaan, autot lähtee liikkeelle, on varastointia, kuljetusauto, jakelukulut. Siellä on varastoa, pulloja, pöniköitä on kaapissa. Siitä syntyy aika paljon sitten, tai huoneessa varastossa, siitä syntyy sitten pakkaus- ja muovijätettä, josta nyt paljon puhutaan. No, kaikki kuljetus, kaikki tämä mitä puhuttiin, niin se myös lisää energian käyttöä. Jäteveteen menee hyvinkin paljon kemikaaleja ja muuta, eli käsittelykustannukset kasvaa. Annostelu on sitten siellä työntekijäpuolella aika haaste. Kuulen siitä tosi useasti ja olen itsekin syyllistynyt siihen valtavasti. Eli lorotellut sitä puhdistusainetta sinne sankoon reilusti. Haasteet siis annostelussa vaatii myös enemmän perehdyttämistä ja valvontaa. Jos mä sanoisin, niin tämä on ehkä semmoinen jatkuva investointi. Mutta se, mitä sitten niin näin uudella teknologialla, mihin me pyritään myös, on se, että nämä yksinkertaistuu nämä asiat. Eli työntekijän osalta nämä helpottuu, nämä on nopeampia prosesseja tehdä. Me voidaan niin menetelmätasolla lähteä kehittämään sitä asiaa, sitä likaa vastaan niin sanotusti, ja ennaltaehkäistä tietyillä asioilla. Ja eihän se ole, kun nämä tuotteet on hankittu kerran, ne ei ole jatkuva investointi, ne on kertahankinta, niin eikä ole tilauskäytäntöä, varastointia, kuljetusta, hyvin paljon vähemmän pakkausmuovijätettä ja energiakuluu ja niin edespäin jätevettä. Niin tässä on niin tavallaan tämmöinen ketju, mikä niin rakentuu, ja tähänkin kuuluu vielä paljon eri sivujuonteita, jotka on. Ja itse ehkä lopettaisin ja tiivistäisin sen siihen sanaan laatu, eli kyllä menetelmien ja uusien työkalujen täytyy tuottaa helpommin, nopeammin sitä hyvää laatua, ja siihen pitää panostaa. Eli lyhykäisyydessä, jos me halutaan muutosta, niin meidän on tehtävä jotain asioita muuten. Jos me jatketaan samalla tyylillä, samalla tavalla niitä asioita, niin ei se muutos ehkä tapahdu. Eli tehtävä asioita toisin. Mä olen kysynyt itseltäni monta kertaa ja meidän asiakkailta, että kumman tien valitset. Eli lähdetäänkö viemään tätä eteenpäin vai jatketaanko perinteisillä. Eihän tämä tarkoita, että näitä asioita pitää yhdessä yössä muuttaa. Nämä on tämmöinen oma prosessi, mikä tapahtuu. Mutta näillä eväillä ehkä kannustaisin olemaan niin kuin avoin, selvittämään asioita, selvittämään, onko ne tutkittua tietoa, onko ne tutkittuja toimivia asioita itse omin silmin katsomaan, niin sieltä varmasti löytyy itselleen ne parhaat ratkaisut. Ei minulla oikeastaan muuta, niin mä kiitän, kiitoksia ajasta ja
hienoa, että tulitte kuuntelemaan tätä meidän ilosanomaa ja saa peukuttaa.